räjäytystyömaa, sen takia on tie sulettu. No niin, saatiinpa lupa lähteä. Eli tässä on tuota kivilouhimo ja siellä oli dynamiitti. Kallioon murskattiin, niin kohtapa työn näättekin tämän. Tässä on tämmönen pieni varautoimenpide, että tuossahan tuo näkyykin. Eli tässä on tämmönen rakennuskivi ja kautta muuta kiviä louhittaa ja tuollahan tuo rintuus näkyykin, niin tosiaan täällä nyt ammuttiin sitten kallio ja varotoimenpiteenä tämä tie sitten suljettiin ja tuossa kiviä tulee. Näin tuossa auton, joka kävi tarkastamassa tämän tien, ettei ole hajakiviä tullut. Täysin puhasan tämä oli. Mutta hienosti oli suoritettu räjäytystyö.